Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Tervetuloa hyvät Leveli-katsojat ensimmäisen Mitä UFOa -jakson pariin. Tänään tulos todella hyvää settiä. Olen tosiaan juontajana Vespa. Tänään tulos hieno eka jakso. Tänään UFO-keississä me käsitellään Phoenixin valoilmiötä ja mitä kaikkia valoja on nähty siihen, mitä kaikkea siinä keississä tapahtui ja miksi se toistui sitten vielä uudestaan se valoilmiö. Tämän lisäksi meillä on Todiset-osiossa käsiteltävänä mielenkiintoinen keissi. Nimittäin perunaskasta on löytynyt outoja muumioita, joiden DNA todistaa olevan... Haloja. Koodi 51, et voi käyttää sanaa avaruussa lennät. Aivan. Ei vois käyttää sanaa maan ulkopuolisia. Vitu kvarkkilaiset, okei. DNA todistaa niiden olevan jotain mysteeristä, jota mitä me emme vielä tunne. Oliko se nyt ihan varma, että se oli näin? Vuosi on alle 25. Okei, mennään näin. Joo, 2021 on vuosi. Joo. Avaruuskulttuuriosiossa me perehdytään sitten tänään taas mielenkiintoiseen juttuun. Mulla on kaksi mielenkiintoista juttua, mun pitää nyt valita niistä toinen, ja se on salaisuus. Te näette sen sitten tässä jaksossa. Ja se toinen juttukin on salaisuus, mutta se tulee sitten seuraavaan jaksoon. Mutta vapaatalento-osio on semmoinen osio sitten, mikä tulee viimeiseksi. Ja siinä on aina jotain erikoisempaa, mielenkiintoisempaa, tai ei välttämättä mielenkiintoisempaa, mutta aina jotain erikoisempaa. Tai siinä voi niin olla ihan mitä vaan, että se on se pointti siinä, mä voin heittää siihen mitä vaan. Tällä kertaa me katsotaan siinä mielenkiintoisia UFO-videoita. Tähän vapaalento-osioon mä pyydän teiltä apua, koska te voitte tähän ja muutenkin tähän ohjelmaan pystytte linkkaamaan, mitä videoita haluatte, että tässä käsitellään mitä avaruusjuttuja tälleen, mitä aiheita. Mutta tuohon vapaalento-osioon mielelläni otan myös teidän omia kokemuksia tai jos teillä on jotain kuvia tai videoklippejä tai tämmöisiä, niin me voidaan siinä analysoida. Nimittäin nyt käydään tuossa vapaalento-osiossa sellainen pieni analyysi UFO-pätkistä. Mutta tämä oli tämä alkujuonto, mennään sitten aluksi vaikka... No niin, tänään Todiset-osiossa käsitellään Nazcan muumiokeissiä. Tämä Nazcan muumiokeissi on todella mielenkiintoinen juttu. Eli Nazcasta löytyi tämmöisiä mielenkiintoisia muumioita, joiden DNA on yksi avaruuselämän olemassaolon kiistattomimpia todisteita. Mielenkiintoista. Eli Perun Nazcan aavikkoalueella siellä on muun muassa massiivisia piirustuksia, jotka voi hahmottaa vain ilmasta käsin, eli sinne aavikkoon on vedetty kaikenlaisia juttuja. Alueen kanta-asukkaat kertoo, miten luolista tulee välillä ulos pieniä olentoja. Vuonna 2017 Perun Nazcasta löytyi sitten useita outoja muumioita. Eli siellä on niinku nähty luolissa niinku olentoja ja sitten myöhemmin on löydetty muumioita. Ja tämmöinen Kaija-sarja on sitten ollut koostamassa aiheesta dokkaria ja liittynyt tutkijoiden ja tiedemiesten mukaan sitten siihen keissiin tutkimaan näitä muumioita. Aluksi löydettiin yksi, niitä löydettiin useampi kappale ja yksi niistä oli jopa raskaana. Läpiskannauksissa näkyy, miten niillä on kolme sormea, no ne näkyy muutenkin, mutta läpiskannauksissa näkyy ne luut ja muut. Ja niiden sormet on pitempiä kuin normaalisti ja luita on muun muassa selkärangassa eri määrä kuin ihmisellä. Yksilöt on myös reilusti ihmisiä lyhempiä ja sopii hyvin klassiseen kuvaukseen ET:istä.
extraterrestiaaleista, eli maan ulkopuolisista pienistä miehistä. Ja yksi näistä tosiaan oli raskaana. Se on nimetty Marjaksi. Tutkijatiimi on lähettänyt palasia sit näistä olevaisista muumioista useampaan riippumattomaan labraan. Ja niitä on sitten käyty, niitä käytiin läpi pitkän aikaa. DNA-sekvensoiminenhan vie aikaa, niin se ei ole nopea juttu. Mutta tällä välillä, kun näitä tutkimuksia tehtiin, niin valtamedia ja faktantarkastussivusto Snopes alkoi mässäillä tällä aiheella ja tekee sitten valheellisia väittämiä siitä, että nämä olemaiset ei ole mitään tuntematonta, että ne on vaan mutatoituneita ihmisiä, että tälleen näin. Että tämä on täysin valheellista, että näitä väitetään alieneksi. Vaikka ketään tässä vaiheessa ollut väittänyt, että ne on alieneet, sanotaan, että tämmöisiä mielenkiintoisia on löytynyt, sitä DNAta tutkitaan, tämä saattaa olla jotain mielenkiintoista. Se oli se pointti, ketä ei ollut, Gaia ei ollut vielä väittänyt näitä alieneiksi, mitä niin kuin tässä Snopesissa väitettiin, ne oli tehnyt. Eli ja ne lähti mässälle tällä aiheella, vaikka tutkimukset oli kesken, niin oli jo, että tämä asia on debunkattu, ei ole mitään käsitellävää, nämä on mutatoituneita ihmisiä, mielenkiintoista, kolmisormisia, lyhempiä. Aika nopeasti voi sanoa sitten vaan itse tutkimatta aihetta, riittää, että on faktan taisista jonkun koneen takana. Ota, se tulee puhelu. Halo? Onko tämä yhdet kunnossa? Joo, on muuten. Miksi puhutte ruokakolmioon? No, on se pizza, mihin mä puhun. Mitä asia on? No ei, kun mä, tää on se telepatiayhteys, ei siinä ihan sama ikäksi väline on. Joo, mutta laita homma purkkiin. Okei, okay, jatketaan. No mutta hyvä pizza. Suoraan kvarkkilaiset. Joo, eli faktantarkistajat tulee, Snopsi tulee kohta. Ei tiedetä, että on olemassa mitään kvarkkilaisia, koska emme ole koskaan nähneet niitä. Joo. Eli Snope on tällainen jänä. Se on tehnyt taas tällaisen, niin kuin kaikki on päässyt vähän mässäille. On mielenkiintoista juttua. Mutta edelleenkin DNA-tutkimukset on jatkunut siihen aikaan. Että hei, ne vie aikaa. Katsotaan vuoden päästä sitten, hei. No, mitä DNA-tutkimukset sitten osoitti? Ne osoitti, että nämä ei ole mikään tunnettu laji. Joka tarkoittaa sitä, että ne on avaruus, ne on jotain, mitä me emme tiedä. Jotain mysteeristä. Eli tällainen keissi on tässä. Eli tulokset näyttää kyseessä, ei voi olla mikään tuntemainen laji, ei ole ihminen, ei eläin, eikä mikään tälleen. Tällä väliin muun muassa Wikipedia on poistanut artikkelin aiheesta kokonaan. Aikoinaan se oli siellä, sitä koitettiin päivittää sinne. Hei, nyt ne tutkimukset on tullut, että voisiko tänne laittaa sitä oikea tietoa, niin oho, artikkeli on poistunut kokonaan. Koska aikaisemmin ollaan myös huomattu, että Wikipedia tykkää joko lukottaa artikkelit valheelliseen näkökulmaan, estää niiden muokkaamuksen, tai sitten ne poistaa ne kokonaan. Koska niitä ei kiinnosta faktat, niitä kiinnostaa vain tuo narratiivi, mitä ohjataan jostain yläviistosta päin. Mielenkiintoista. Wikipedia on Snopesin kanssa osa tämmöistä pilotteluoperaatiota, mutta me tällä levelillä kerromme teille faktat. Levelillä kerrotaan teille faktat. Mennään katsoa muutama kuva niistä alieneista, jotain videoklippejä tälleen. Mennään tuonne Space Visionin, Vespan Space Force Vision levelin puolelle tonne. No niin, tervetuloa tänne levelin Space Force Visionin puolelle. Katsotaan vähän, mitä kaikkea täältä sitten löytyy. Katsotaan tarkemmin tätä keissiä nimittäin läpi. Tässä me nähdään näitä, mitä siellä Naskan Verun alueella on aavikolla näitä isoja kuvioita, mitä alkuasukkaat on sinne tehnyt niin kuin pitemmän aikaa, satojen vuosien aikana jotain. Niin tämmöisiä massiivisia aavikkokuvioita he on tehnyt sinne. Ja nämä on niin isoja, että näitä ei näe edes maasta käsin, kuten me tässä nähdään. Muun muassa tässä menee joku tie, niin tietäessä, että ihminen olisi täällä jossain. Niitä ei näe edes maasta käsin, ne on sen verran isoja. Joten kenelle niillä viestitään sitten ylöspäin? Tässä me nähdään tämmönen muurahaisen näköinen tänään, tai jonkinlaiset hyönteiset ehkä muurahainen. Tässä me nähdään joku, mikä on niinku tämmönen, tää on niinku kolibrin näköinen tää. Ja nämä on tosiaan, nämä on todella vanhoja, nämä on kauan ollut olemassa, nämä on näitten alkuperäisasukkaiden tekemiä. Joo, aika, tossa näkyy vähän useampi noita. Siellä on niinku tai joku
koira. Ja koira vissiin, tää on niinku krokotiili. Muurahainen, toinen krokotiili, milloin on pitempi toi häntä. Tai joku lintu. Tääkin varmaan lintu. Tää on se kolibri. Tässä on joku puu sitten, tässä on niinku apina. Niitä on useampia kyllä tuolla. Tässä nähdään tää apina sitten. Tää on tosiaan ilmasta päin kuvattu ja nää on todella tosi massiivisena kuvia. Täällä menee ilmeisesti joku tie sitten täällä. Tästä voi nähdä sitä niinku osviittain. Tää näyttää vähän sit tämmöisestä niinku Aztekki-tyyliseltä sit taas tää. Tääkin on täällä Naskan aavikkoalueella. Tässä voi sitä osvittaa ehkä vähän nähdä paremmin, koska tossa menee tie. Jos mietitte, että tossa on nyt sitten auto tossa kohtaa, niin se ei oo... Se on näkyy aika pienenä vertaa tähän jo sitä niinku pelkkään tähän spiraaliin, niin tääkin on todella massiivisen kokonen. Tässä me nähdään vähän sitä sijoittelua, että missä on niinku tota... Täällä on tää kolibri on muun muassa sijaitsee täällä. Et niitä on todella, ne on todella isolla alueella nää niinku... Täällä on astronautti. Tai joku alieni, mikä siellä niinku moikkaa. Se on myös yksi niistä kuvioista. Heillä ei ole käytössä mitään lentokoneita tai muuta, millä itse niitä näkisi, niin selvästi ne viestii sitten jonnekin. Täällä on niinku viestitään tähtiin näille alienille kautta astronautille. Ja sitten niille vähän kerrotaan, minkälaista niinku täällä on, mitä kaikkea täältä löytyy. Mut mennään sitten katsoa, että mitä ne on ne mahdollisesti ne ylhäältä tulleet, kenellä viestitään, koska tää on se Naskan perunalue, missä on nähty myös niitä alieneita, anteeksi, jotain mitä emme tiedä mitä ovat, ja sen lisäksi, että niitä on nähty, niin sit on löytynyt myös niitä muumioita niistä luolista. Tässä me nähdään lähikuvaa tästä olennosta, miltä se näyttää. Sillä on todella pitkät sormet, niin kun vertaa mun käteen, niin sillä on ainakin 2 kertaa pitemmät noi sormet. Ja sama varpaissa. Ja niitä on tosiaan 3. Ja kuten näkyy, niin tää näkyy selvästi niinku luustoa. Ja tää näkyy selvästi niinku jänteitä ja muuta, mitä siellä sit on, niinku mun mielestä yleensäkin on. Et tota... Mielenkiintoista. Ja isommat nää silmäaluset tai silmäpaikat ja sitten tää kallo on isompi. Tuossa muun muassa sitä kallosta, että siellä on kaikki hampaat niin kuin pitää olla, se on niin kuin aitoa luuta, se ei ole mistään niin kuin tehty mistään feikkimatskusta. Ja näitä on tosiaan ollut tutkimassa iso tiimi tosiaan. Muun muassa tämmöinen meksikolainen tutkija kuin Jaime Maussan, hän on tosi tunnettu näissä, hän on tutkinut useita keissejä. Ja sitten totta kai kun tutkii useita keissejä, niin sitten joutuu hyökkäysten kohteeksi, niin kuin hän sitten on hienoja juttuja tutkinut, niin sitten käy sitten sillä tavalla, että hänen persoonaa vastaan hyökätään. Silloin kun ei voida taistella faktoja vastaan, niin silloin hyökätään niin kuin persoonaa vastaan. Mutta tässä on tosiaan Jaime Maussan on tosiaan tunnettu meksikolainen tutkija, joka on paljon tutkinut. Hän on ollut mukana sitten tutkimassa ja kai on tehnyt tästä... Olikohan joku 7 jaksoa tai jotain, on niin kuin käyty pitkän aikaa näitä asioita läpi. Ja sitten tässä on tämä Gaian ohjaaja, joka on lähtenyt vetämään tätä projektia eteenpäin, kerännyt porukan kasaan ja lähtenyt sitten koostaa tästä niin kuin 7-osasta dokumenttisarjaa. Eli hän on ollut mukana tässä tutkimuksessa myös. Ja lisää näitä muumioita, siis anteeksi, vanhoja tutkijoita. Dr. Konstantin Korotkov, PhD Venäjältä. Professori on toiminut St. Petersburgin universitissä, eli yliopistolla. Ja hän on tosiaan sitten on tosi tämmönen, tos näette noista, että sit kova luokaa ja hän on ollut tutkimassa tätä muumiota myös sitten, muun muassa tekemästä DNA-sekvensointia käsitteekseni. Tässä näkyy, kun sitä Naskan muumioa sit mitataan sit mitalla. Voitte kohta nähdä sit tarkemmin niitä mittoja, että minkä kokoinen se on. Tässä näkyy, että se on niin kuin selvästi on nämä isommat nämä silmä ja sitten korvia ei ole näkyviä läpyköitä, sillä on vaan tommonen niin kuin slit tossa. Vähän niin kuin esimerkiksi jollain liskoilla esimerkiksi, niillä ei ole näkyviä korvia. Tässä me nähdään näitä mittoja sitten, eli se on... Näitä löydettyjä olentoja itse asiassa löytyy useampi, mutta mä käsittelen tällä videolla nyt vaan tätä yhtä. Jatkossa voidaan käsitellä sitten enemmän niitä muitakin muumioita, niitä on löytetty on useampi sieltä, ja yksi näistä oli muun muassa raskaana. Niistä Marian keissiä voidaan käsitellä, se on nimittäin nimetty Mariaksi.
Mutta tässä on tämä yksi olento nyt esimerkkinä. 1,68 senttiä pitkä. Ja tuossa on niinku päämitat näkyy tuossa. Ja tota... Onko nämä nyt selkänikamat vai mitä nämä on? Number of vertebrae. Niitä on 25 plus kautta miinus 2. Elikkä... Joo. Eri määrä kuin ihmisellä. Ja kämmen on 5,5 senttimetriä, jos me vertaa mun käteen, niin kämmeneen, niin tota... No tää avaat samaa tää kämmen, mutta noi sit noi... Sormet on sit paljon pitemmät. 17 senttiä on noi niinku sormet. Mulla on niinku kämmenen pituus, eli sormet on ainakin tuplasti niinku pitemmät kuin ihmisellä normaalisti. Ja kolme sormea molemmissa kädissä. Ja tässä nähdään sitten niistä X-ray-kuvista on tehty sit semmonen 3D-mallinnus. Niiden perusteella tai kun skannataan, niin sitten koneelta voidaan nähdä kolmiulotteisesti se. Okei, tällainen oli tää Naskan mumioiden keissi. Ootte nyt kuullut mun selitykset ja nähnyt tässä vähän kuvamatskua, niin ei mitään, mennään sitten seuraavaan osioon. UFO-keississä käsitellään tänään Phoenixin valoja. Oliko tämä kenties armeijan pila vai onko tässä kyseessä jotain muuta, käydään tätä vähän läpi. Eli vuonna 1997 Phoenixiin ilmestyi ryhmä lentäviä valoja. Ilmiö oli hyvin harvinaislaatuinen ja valot nähtiin lähes koko Arizonan osavaltion alueella, eli ei pelkästään Phoenixissä. Aluksi ilmiötä ei osattu selittää ollenkaan, mutta sitten yhtäkkiä myöhemmin armeija väitti, että kyseessä on heidän niin kuin flarejen testaus. Tässä me vaan testaillaan vähän flareja, että niin kuin, sori ettei ilmoitettu etukäteen, mutta tiputetaan teidän päälle vaan flareja. Tämä oli se juttu. Ei mitään nähtävää, ei mitään kuunneltavaa. No, millaisia on flaret? Flaret on lentokoneesta tiputettavia kohtuun nopeasti palavia pieniä kappaleita. Eli ne tulee sinne, ne jakautuu tälleen ja ne tippuu alas. Nämä harhauttaa muun muassa lämpöhakeutuvia ohjuksia. Eli sen takia, kun lentokonetta ammutaan ohjuksella, ne on lämpöhakeutuvia, ne hakeutuu sinne lentokoneen sinne, niin sieltä palaa takana, niin sinne helposti. Niin ne flaret tiputetaan, että se harhauttaa sen ohjuksen sinne. Eli näitä se silleen käytetään. Ja samalla sitten nämä flaret pelastaa sitten sen lentokoneen. Ja kuten me tiedetään armeija näiden niin kuin valtion lähteiden luotettavuus, niin tota, me voidaan ennalta jo arvioida, että se on aika kyseenalainen heitto tää, koska me voidaan viitata kautta historian eri keisseihin, miten on selitetty milloin mitäkin, että on suokaasua ja on säähavaintopalloja ja ties mitä. Tämäkin on valhe, joka on täysin keksitty totuuden peittämiseksi. Kyseessä ei ole flareja. Ensinnäkin nämä lentävät objektit, joita kuvattiin Arizona-alueella, ei pelkästään Phoenixissä, lensi muodostelmassa eteenpäin, eteenpäin. Ne nähtiin useiden tuntien aikana laajalla alueella. Ilmiön havaitsi tuhansia eri ihmisiä. Mikään tässä ei osu kohdalle, mikään flare-selityksessä ei osu tähän kohdalle. Ensinnäkin flaret palavat muutamista sekunneista ehkä johonkin minuuttiin. Ne tippuu alaspäin pikkupalasina. Ne ei lennä eteenpäin, ne ei näy tuhansia, niin kuin, ne ei näy useita tunteja siellä. Ja nämä lentävät valot lensi tarkas muodostelmassa. Ne ei hajantunut niin kuin flaret lentyy. Sä näet, että siinä on yksi joka no, näyttää niin kuin räjähdyksi, että se menee tälle alas. Eli tämä ei oikein mätsänyt kyllä tähän niin kuin juttuun. Ja armeija ei tiedottanut mitään etukäteen, että hei, me tullaan tekemään tämmöisiä flare-testejä täällä. Ja valot lensi yli 450 kilometrin matkan ennen katomiestaan. Flaret ei pysty siihen. Armeijan selitys on siis taas kerran selvästi valheellinen. Flaret eivät yksinkertaisesti voi selittää tätä ilmiötä. Ilmiö herätti laajasti kummastusta, mutta
valtiolähteet ei taaskaan kertoneet sille oikeata selitystä. Ei lähdetty kyselemään sitä juttua, ei lähdetty selvittelemään, vaan lähdettiin peittelemään. Tämä keissi ei jäänyt tähän, nimittäin vajaa 10 vuotta myöhemmin, vuonna 2007. Tämä eka tapahtui vuonna 1997. Nyt mennään 10 vuotta, noin 10 vuotta eteenpäin. On vuosi 2007. Ja Dari Lanka on pitämässä kanavointisessiota. Dari Lanka on tehnyt kauan tätä kanavointijuttua, tekee vieläkin. Ja hän kanavoi semmoista entiteettiryhmää, jota kutsutaan nimellä Bashar. Eli kyse on maapallon ulkopuolisesta ryhmätietoisuudesta, ryhmästä useita avaruusolevaisia. Se on helpompi, kun sä kanavoit, kun se tulee yhden lähteen läpi, että sillä on yksi nimi, että hei, nyt täällä on Marko, hei, nyt täällä on Seppo, nyt täällä on Erkki. Ei tarvitse aina ilmoittautua, vaan se on se yksi tavallaan tälleen. Niin se on, ne on sitten antanut sille ryhmälle nimeksi Bashar. Se on tavallaan sitten tämmöinen oma persoonansa tästä ryhmätietoisuudesta. Mutta se tulee tämmöisen henkilön kuin Dari Lanka läpi. Dari Lanka on tosiaan pitämässä kanavointia. Kanavoinnin aikana Bashar kertoo, miten tämmöinen uusi näyttäytyminen Phoenixin alueelle on suunnitteilla. Ja tullaan toteuttamaan 50 päivän sisällä. Eli se antaa sanoinen February, March, tammi, helmi, maalis. Hän sanoo, että niinku, se tulee tässä noin viimeistään maaliskuussa näyttäytymään. Apaut siinä maaliskuun paikalle. Ja tämän näyttäytymisen tulisi sitten toteuttamaan taas nämä avaruusystävät. No, menee 18 päivää ja ilmiö näyttäytyy. 50 päivän sisällä meneekin 18 päivää, se on kuitenkin 50 päivän sisällä. Menee vähemmän aikaa, mitä on, olisi vielä ollut aikaa, venuaikaa. Kuitenkin tässä pienen ikkunan aikana, 10 vuotta ollut välissä, ei ole tapahtunut mitään. Nyt se ilmiö näyttäytyy taas uudestaan, aivan kuten Bashar ennusti tai kertoi, että tämä tulee tapahtumaan. 10 vuotta vuonna 1997 tapauksen jälkeen. Ja mennään sitten katsoa vähän nyt otteita tästä kanavoinnista, mitä Bashar kertoo tässä ihan omin sanoin tästä, että mitä tulee tapahtumaan, mikä sitten tuli tapahtumaan. Ja sitten katsotaan myös vähän kuvia tuosta Phoenixin valoista. Here we go. Eli tähän alkuun niin katsellaan vähän, mitä eroa sitten on niinku flareilla ja sitten niinku Phoenixin valoilla, mitä siellä oli. Eli tässä me nähdään, miltä näyttää niinku flareja, kun tiputetaan lentokoneesta. Se tulee paljon tämmöisiä pieniä, osa siellä lähtee tippuu suoraan alaspäin. Ne ei mitenkään leijalle tai muuta, niissä ei ole mitään propulsiota, vaan ne tippuu suoraan alaspäin vai tälleen. Täältä nämä tosiaan näyttää sitten, kun tiputetaan flareja. Alright. No miltä Phoenixin valot sitten itse näyttää? Ei mitään sinne päinkään. Flareet jakautuu, nämä on niin kuin selvästi isompia kuin mikään flareen pikkuosanen. Ja nämä lensi useita satoja kilsoja, liikkuu hitaasti eteenpäin muodostelmassa. Flareet ei pysty lentää muodostelmassa, mutta ne jakautuu tälleen, tippuu samantien alas. Eli armeijan selitys on täysin järjenvastainen ja se on suoraan tarkoituksellinen valhe. Ja Wikipedia kertoo tästä vielä sen verran, että Phoenixin valoilmiö oli V-kirjaimen muotoinen, täysin selkeä, selvä ja tervärajainen musta kohde, jossa oli 5 suurta valoa. Ja 2 siivekkäissä symmetrisesti tasaisin välein. Eli se näyttää tämmöset valoyrkelmät, että sieltä lentäisi niinku useampi valo, mutta se olikin yksi yhtenäinen objekti, missä oli monia näitä valoja. Koon lisäksi havaitsijat liittivät huomiota kohteen hitaaseen liikkeeseen. Eräs perhe havaitsi kohteen suoraan sen alta, jolloin he voivat todeta sen peittävän taakseen jäviä kohteita, kuten lähistön vuoren huiput ja tähtiä. Ja havainto oli täysin äänetön myös. Ja valot oli todella intensiivisiä. Eli myös nämä havainnot ei myöskään mätsää yhtään siihen niin kuin armeijan valheelliseen viestintään. Eli tässä on pätkä siitä, kun Dari Lanka kanavoi Basharia. Ja tämä on tammikuun 19. päivä 2007. Ja tässä hän kertoo sitten, että siellä Phoenixin alueelle on tulossa nyt uusi näyttäytyminen, joka sitten tapahtuukin 18 päivän sisällä tästä. Kuunnellaan tarkkaan, mitä hän sanoo tässä. You have already begun to see interaction, the beginnings of the interaction of those who will contact your world first, openly. What you call the incident known as the Phoenix Lights? Are you familiar with this? Yes.
In your year of 1997, a large, 1 mile long craft passed over the entire state of Arizona, seen by multiple witnesses, thousands of witnesses. Those are the beings that will first... Eli hän kertoo tässä nytten, että vuonna 97 tapahtui tämä Phoenixin valoilmiö, että oletteko, tiedättekö tämän ilmiön. Ja hän sanoi, että nämä olennot, jotka silloin kävi siellä vierailemassa, niin nämä on niitä, jotka tulee tekemään ensimmäisen isomman julkisen näyttäytymisen. Ja sitähän koko ajan valmistellaan. Tämä oli osa 97, oli osa sitä. Näitä massahavaintoja on nähty ympäri maailmaa. Mutta katsotaan, mitä hän sitten vielä kertoo tästä. Contact your world openly. They will do this again sometime this year. Most likely also in... Eli hän sanoi tässä, että se tulee tapahtumaan niin kuin maaliskuussa tullaan näyttäytymään uudestaan. Että jossain siinä maaliskuun paikkeilla. Eli tästä selityksestä 50 päivän sisällä. So, if you wish to simply open up to the idea that a massive sighting will occur in and around your March time of this year, you may find yourself attracted to somewhere in your United States whereby you may participate in such a sighting. It may still be in the Southwest somewhere. This has not yet been determined. Eli tää on tämmöseltä videolta, kun Phoenix Lights UFO returns 80 days after Bashar predicts that it will return in about 50 days. Ja tässä on enemmän sit vielä faktaa tästä. Ja elikkä... Hän sanoi, että about silloin niin kuin March-paikkeilla, eli about maaliskuussa. Hän kuitenkin sanoi, että tulee ilmestyy March, ja sitten nämä ilmestyykin February. Eli siinä on vähän tämmöistä pientä heittoa. Ja hän sanoi, että tulee ilmestyä täällä samalla alueella. Ja mikä mahdollisuus, koska nämä oli ilmestynyt 10 vuotta sitten, ja siinä välissä ei ollut mitään. Nyt nämä tuli 10 vuotta sitten uudestaan. Tästä tulee sitten uutisjuttu siitä 2007 tapauksesta. You saw this in the skies over South Florida, would you call me and say, hey Rob, get a news camera over here, there's something weird going on? Well, these formations appeared last night in the sky over downtown Phoenix, as you see there. The same light formation appeared over parts of Arizona 10 years ago. Now, a movie was made on the formation of the lights, which was released a couple of weeks ago on DVD. But the Federal Aviation Administration says there's a simple answer to the mystery. They're military flares. Get another look at these lights, you can see them on CBS4.com. So nothing to worry about there, nothing... Military flares! Invasion! Ja kuten mä näytin, tässäkin kerrotaan, että nää lensi yli 300 mailia, eli yli 450 kilometriä Phoenixista Tuscanin alueelle. Se on tässä nähty, ne nähtiin lähes koko Arizonassa nää niinku valot. Kyseessä ei silloin voi olla mitään flareja, koska flaret palaa muutamassa sekunnissa. Eli toi flare-selitys on selvästi valheellinen ja pähkähullu teoria. Tai ei se ole edes teoria, vaan se on juuri tämä narratiivi, mitä nämä valtiojaostot koittaa koko ajan, on se, että ne koittaa peitellä tätä asiaa ja valehdella tästä, että ihmiset heräistävät tietoisuudelle. Mutta te tiedätte, että näin näissä hommissa edetään ja näin mennään. Ei mitään, kuten näitte, niin tossa näkyy edelleen noi valot ja sitten mä nyt näytän vielä, miltä ne flaret näyttää. Tuommoiselta. Eli ei ole kyse samasta ilmiöstä. Ei mitään, jatketaan. Avaruuskulttuuriasiassa meillä on tänään aika päräyttävä 5D-juttu. Nimittäin kerrotaan Alex Collierista ja hänen kohtaamistaan andromedalaisista. Alex Collier on siis tämmöinen kontaktihenkilö. Hän on kohdannut näitä avaruusystäviä andromedalaisia jo nuorena lapsena. Hänen luonaan vierailleet avaruusystävät on ollut tosiaan Andromedan galaksista. Ja niiden andromedalaisten värähtelytaajuus, kokemisen tila, tunteet, ajatukset, tämmöiset, ne on korkeammalla tasolla.
Aluksi Alex kertoi kokemuksistaan vanhemmilleen, mutta oppi pian, että näistä asioista ei kannattanut puhua. Myöhemmin hänen äitinsä sitten kuoli vanhuuteen ja Alex meni vieraille sitten isänsä luokse. Isänsä luona Alex Collieria tuli tapaamaan sitten tämmönen iso valopallo, joka katsoi häntä. Siinä oli selvä niin kuin tämmönen sentiteettinen niin kuin energia, tämmönen olemus. Ja hänen isänsäkin näki tämän valopallon, joka sitten lensi ikkunan lävitse tuhamatta sitä. Eli sinne tuli joku valopallo tarkkailemaan joku tietoisuus, sitten se lentää ikkunan läpi, mutta se ei tuhannut sitä. Eli se oli jonkinlaista energiaa. Aleksin isä kysyi, että mikä tämä juttu nyt sitten oli. Ja Alex kertoo, että ne kävi taas tapaamassa häntä, että ne on andromedalaisia. Että tässä ne ei ollut fyysisessä muodossa, vaan energiamuodossa, ne pystyy tulemaan toiselta tasolta tai tälleen. Tämän jälkeen hänen isä sitten kysyi tältä Alex Collierilta, että uskoko hän Jumalaan. Ja Alex kertoi, että uskoo. Ja hänen isänsä sanoi sitten, että hyvä. Ja keskustelu loppui siihen. Koska tämä Alex Collierin isä oli hyvin uskollinen, se ei halunnut, että hänen koko uskomusjärjestelmänsä niin kuin haastettaisi. Siihen ei sopinut, että luoja olisi luonut muuta älyllistä elämää, koska meidän uskonnossa aina kertoo, että me ollaan se ainut myös uskonnon kautta. Mutta todellisuus voi olla erilaista, mitä meille kerrotaan. Levelikanavalla tulee totuudet. Alex kertoo, että on ollut edellisessä elämässään yli 60 000 vuotta sitten itse myös andromedalainen. Ja sitten kun tämä menee siihen reinkarnaatiojuttuun, että sitten kun kuolee jossain planeetalla tai ihminen kuolee, niin sitten se tietoisuussielu tai miksi sitä haluaa kutsua, mä tykkään ehkä tietoisuussanasta enemmän, niin tietoisuus sitten siirtyy jonnekin. Se voi olla niinku siinä välitilassa, niin kuin haamun äänestä tai jotain astraalitasoilla. Tai se voi päättää, että se tulee uudestaan kokea fyysistä kokemusta ja sitten valitsee jonkun, että hei, tuolla on syntymässä vauva, niin minäpä otan tämän sitten käyttöön, niin tämän vesselin. Eli tälleen, että Alex on ollut 60 000 vuotta sitten andromedalainen itse ja sitten on mennyt aikaa, hän on sitten syntynyt tälle planeetalle sitten ihmisenä. Ja tässä nykyisessä elämässä, eli Alex Collierina, hän on vieraillut sitten niiden andromedalaisten planeetalla useita kertoja, mikä se pisin aika mahtoi olla, oliko 91 päivää vai 61 päivää, mitä se on niin putkea ollut yhden kokemuksen aikana. Sitten on lyhempi ja tällaisia. Välillä hänet haetaan niin pari kertaa kuukaudessa ja välillä kontakti on tiheämpää. Ja nämä kaikki tiedot perustuu Alex Collierin itse kertomiin juttuihin. Ja hänen tarinansa on todella mielenkiintoinen, hän on todella paljon informaatiota näistä ja hän on hyvin tämmöinen, hän on henkisesti jotenkin kehittynyt, tuntuu, että hän on niin kuin henkisesti kehittynyt myös näiden kokemusten kautta. Ja silloin kun Alex on menossa sinne alukselle, niin hänen eteen ilmestyy sellainen sininen valopilari. Ja sitten kun hän menee siihen, niin hän on aluksella. Et se on vähän niin kuin Star Trekissa se Beam Me Up -kotijuttu, niin tähän tyyliin se homma toimii. Ja sitten kun hän on beamattu sinne alukseen, niin hänelle laitetaan sellainen avaruusvyö. Ja se vyö vastaa sitten avaruuspukua. Ja se lyö ympärilleen tietynlaisen energiakentän, semmoisen kuplan. Ja se tuottaa sen sisällä, se vyö tuottaa kaikkea, mitä Alex tarvitsee. Eli oikein niin kuin ympäristöön, muun muassa happea sitten, että hän pystyy olemaan eri planeetoilla, missä ei ole happea. Ja se pitää olla tietyssä määrässä, koska ihmisellä on, niin kuin, jos olisi todella korkea happitaso, niin se voisi olla erilaista. Ja Alexin mukaan andromedalaisten planeetalla on paljon enemmän happea ja vähemmän sitten taas hiilidioksidia kuin maapallolla. Et siellä se on paljon niin kuin, happirikkaampi. Ja Andromedahan on toinen galaksi. Ja siellä on myös planeettoja. Niin siellä on se planeetta, missä hän vierailee andromedalaisten planeetalla. Eli se on se, puhutaan tästä galaksista, hän ei kerro, että miltä planeetalta ne on. Mutta nämä andromedalaiset elää toisella olemisen tasolla. Ja taso, joka me ehkä tunnetaan nimellä 5D, se on tietynlainen värähtely. Jotkut voi kutsua sitä ehkä jopa 7D:ksi, ja täälläkin on itse asiassa on eri tasoilla elämää sitten meidänkin galaksissa. Ja jos on tarpeeksi korkea värähteistä, niin me ei pysty näkemään sitä, koska me ollaan niin kuin 3D-värähtelyssä. Mutta 3D ja 5D on aika lähellä, että ne pystyy tulemaan vähän alemmas ja pystyy menemään myös vähän ylemmäs, että se rajamaasto sitten menee tälleen. Mutta ne on 5D:llä, nämä andromedalaiset, mitä Alex on sitten kohdannut. Ja Alex Collier on päässyt kokea sitten tätä 5D-tasoa. Ja
ehkä sen takia ympäristö, missä on ehkä niiden olentojen tai avaruusystävien niin kuin seura vaikuttaa siihen, tai sitten ehkä se on se avaruusvyö, mikä kytkee sen energian päälle, tai ehkä se on molemmat. Mutta joka tapauksessa tässä tasossa tietoisuus on paljon laajentuneempi ja rakastavampi. Ja Alexille on näytetty kuin kokemus elokuvana otteita sen entisistä elämistä. Eli kun hän on ollut siellä ankromennassa, hän on näytetty sellaisia elämyselokuvia tietyllä tavalla, että hän on niin kuin nähnyt niitä juttuja. Ja vierailu Alexia on opetettu muun muassa filosofisista aiheista. Andromedalaiset on telepaattisia, mutta yksi heistä, Morene, on välillä myös käyttänyt älyhuulia Alexin mieliksi. Tämä Alex Collier on opettanut itse asiassa häntä puhumaan. Niillä on niinku äänihuulet ja niillä on niinku suu ja tälleen. Ne pystyy syömään ja muuta. Mutta ne ei käytä niitä äänihuulia, koska ne on telepaattisia. Mutta Alex on sitten opettanut, että hei, että okei, homma toimii tällä, että okei. Koetapa sitten sanoa A-O-E-I tälleen. Sitten opettanut häntä puhua. Ja sitten tämä Moreno on ruvennut puhua, mutta sitten aika nopeasti Alex on ymmärtänyt, ettei se puhuminen itse asiassa ole niin tehokasta tai järkevää. Että miksi me niinku puhuttais, jos meillä on jo telepaattinen yhteys. Mä kuulen jo sun ajatukset mun päässä. Mä näen sun ajatukset jo. Niin miksi sun täytyisi vielä puhua, koska ajattelu on 10-1000 kertaa niinku nopeampaa kuin puhuminen. Sä pystyt ajattelemaan paljon niinku enemmän asioita, sä et pysty niinku kirjoittamaan tai puhua niin nopeasti kuin ajatuksilla. Eli telepatia on todella tehokasta myös silloin. Välillä Alex on saattanut olla Andromedasta planeetalla viikkoja. Takaisin palatessa aika on sit kulunut kuitenkin vain muutamia minuutteja. Eli hän on palattu ajassa taaksepäin, tai sitten siellä on se aika kokemus ollut jotenkin erilainen, että et siellä kuuluu monta viikkoa, mutta täällä kuuluu pari minuuttia. Et mä en tiedä kumpi se on, mutta näin on kuitenkin käynyt. Että hän on ollut siellä pari viikkoa, niin omasta mielestä hän on niin kuin viettänyt pitemmän aikaa. Sitten kun hänet on palautettu, hän on katsonut kelloa, on mennyt vain muutamia minuutteja. Ja aika nopeasti Alexit huomasi, kun aina kun hän tulee sieltä 5D-kokemuksista niin kuin pois, sieltä hän on ollut Andromedalla hengamassa, hän on ollut jotain hedelmiä tai jotain, siellä ei ole kerrottu, käyty filosofisia keskusteluja, ja se fiilis on ollut tosi semmoinen telepaattinen, koska ne on kaikki telepaattisia siellä. Niin hän on sitä aika nopeasti huomannut, että kun hän on sieltä tullut pois, niin hänen aistinsa on vahvistuneet. Että hän oli muun muassa ulkona Kaliforniassa kävelyllä, ja sitten hän kuuli ihmisten ajatuksia ja tunsi heidän tunteitaan. Nämä fiilikset oli aika raskaita, koska osa ihmisistä oli masentuneita ja vihaisia. Niin kuin suuri osa meistä 3D-tyypeistä on jonkun verran niin kuin masentuneita ja muuta, mietitään, että okei, nyt mä menen täällä kadulla, katsoinko tuo ja näytäks mä komealta, omasta mielestäni ruma, tiedätkö tällaisia näin. Niin se voi olla aika raskasta kuulla, ja kaikki ei tietoisesti edes tee sitä, mutta niin kuin alitajunnassa miettii tai miettii, mutta ei ole tietoinen niistä ajatuksista, mutta se olisi niin kuin aikamoista puuroa kuulla kaikkien ihmisten ajatuksia. Niin hän on kuullut näitä, ja sitten hän on nähnyt yhden henkilön olkapäällä tämmöisen kiinnikkeen, eli jonkinlaisen henkisen patoamman, semmoisen, mitä me ei normaalisti nähdä niitä, mutta tämä on tämmöinen niin kuin tarrahenki, mikä oli tässä olkapäällä, ja Alex näki, että siinä on semmoinen niin kuin henki. Ja se Alex pystyi näkemään sen ja katsoi sitä, kun ohi mennessä joku tyyppi tuli sieltä vastaan ja katsoi sitä, että mikä toi on, okei. Okay. Hän aistii nyt tämmöisiäkin sitten. Ja sitten kun se huomasi se tarrahenki, että Alex niin kuin huomaa hänet, niin se sihisi hänelle. Ja sitten myöhemmin Alex Collierkin sitten osannut Andromedalta tullessaan sitten tehdä sen, että se ei mene ihmisten ilmoille. Että se mieluummin on sitten jossain mettässä omassa niin kuin rauhassa, omassa asunnossaan. Ja Alexin avaruusystävät, nämä andromedalaiset, on fruittareita, eli ne syö vain hedelmiä tai hedelmistä valmistettuja tuotteita. Yhden kerran aluksella Alex näki, kun andromedalaiset popsivat pilerimuotoon valmistettuja vihreitä kapseleita. Hän kertoi, että halusi maistaa yhden, ja sitten Alexin ystävä ja opas andromedalainen nimeltään Morene. Hän oli siellä muutamia frendejä, ainakin Morone ja sitten joku Fathaa, mikä oli se toinen, niitä oli muutamia. Mutta tämä Morone sitten sanoi hänelle, että telepaattisesti, että ei se oikein onnistu, että ei tämä ole niinku, ihmisten ruoka. No Alex kuitenkin sitten aneli ja sanoi, että kyllähän voi hoitaa hommaa, että no big deal, että anna nyt semmonen yksi, kyllähän pystyy syömään, että hei, ei ole iso juttu. No lopulta tämä Morone sitten suostui ja laittoi sen kapselin niinku
neljään osaan ja antoi yhden kuumapallosta Aleksille. Eli se oli joko helmistä tehty kapseli ja no big deal, hei, yksi kuumapala siitä. Alex popsi tuota vitamiineja täynnä olevaa kapselia ja sanoi, että no niin, kyllähän tää tässä menee. Mutta muutaman sekunnin päästä hän sit oksensi koko vatsalaukkunsa sisällön ulos. Siis se kapseli oli tehty hedelmistä, mutta kun tää planeetan happipitoisuus, mikä on Andromedan galaksissa, niin se happipitoisuus oli niin korkea näissä hedelmissä, tai niin kuin ympäristössä, joten hedelmissä on myös se happipitoisuus korkeampi, niin täten myös niissä tuotteissa, mitä tehdään, niissä on todella paljon happea verrattuna mitä meillä on. Se happitaso oli niin korkea, että Aleksin keho ei ollut tottunut sellaiseen määrään happea niin kuin tuotteissa. Se oli niin puhdasta ja sitä oli niin paljon, että se, niin kuin sen keho ei oikein tiedä, miten tässä nyt pitäisi tehdä, niin se reagoi sillä tavalla, että se oksisi vaan kaikki pois. Ja tämän kokemuksen jälkeen Alex oli vähän noloissaan ja sitten hänet vietiin toiseen huoneeseen aluksella, ja, eli hän oli silloin tällä aluksella tosiaan, niin hän ei ollut siellä planeetalla itse asiassa tässä vaiheessa, mutta kuitenkin niin hän oli aluksella ja sitten hän oli oksentunut siellä, hän vietiin toiseen huoneeseen ja se oli ensimmäinen viimeinen kerta, kun hän sai maistaa mitään heidän niin kuin, tuotteita tai ruokaa. Ja Alexilla on muitakin, täällä Alex Collierilla on muitakin noloja kokemuksia ollut, mistä hän on kertonut sitten. Yhteen kerran hän oli syönyt kotonaan sit meksikolaista ruokaa ja juonut yhden kokiksen. Ja tämän jälkeen sitten tuli mahdollisuus, että hei, nyt voisi tulla taas matkalle, että et tuutko tänne viimataan sut taas aluksella. No, okei, mikäs tässä? Ja sitten hänet viimattiin sinne, hän ruvettiin laittaa sitä avaruusvyötä. Ja siinä on semmoinen, se energiakentän starttaaminen kestää vähän hetken. Tulee se suojakenttä, mikä tuottaa sitten hapen ja ne jutut silleen ja niinku pitää lämpötila yllä tälle. Niin siinä kestää hetken. Ja sitä oltiin just laitettu se vyö, sitä oltiin just starttaamassa, niin sit se Alex pierasi siihen mehevän pierun siihen. Ja se kenttä ei kerennyt estää sitä hajua eikä ääntä. Koska se toimii myös sillä tavalla, että se niinku suodattaa kaikki jutut tälleen. Niin se kerkesi pierraseen ja ne olennot olisi just laittaa sitä vyötä. Ja tälleen. Mutta ehkä se kertoo jotain näiden andromedalaisten mentaliteetistä, sillä tämä Morene oli silleen kuin mitä ei olisi tapahtunut, se ei niinku reagoinut siihen mitenkään käytännössä. Ja Alex sanoi, että hänen mielestään moni ihminen olisi vaan pudistellut niinku päätänsä tässä tämmöisen meksikolaisen sinfonian jälkeen, että olisi tästä Alex tässä nyt ollut, että aikamoinen pommi. Mutta Morene oli vaan silleen, että niinku mitä ei olisi tapahtunut. Telepatian opiskelu aluksella oli todella mielenkiintoista. Ihan aluksi ihmetteli tää Alex, että miksi mä ajattelen näin? Eihän tää ole minä. Miksi mä ajattelen näin? Eihän nää on mun ajatuksia. Sit samalla Morene osoittaa itseään siellä tällaiset. Se on minä, joka puhuu, hei. Eli telepatia on siis konkreettisesti ajatusten vaihtoa. Alus pitää oppia erottamaan omat ajatukset ja muiden ajatukset. Et niin kuin mikä on se tunne juttu siinä. Ja tästä voisi mennä aika filosofille, että onko meilläkin eri, niin kuin, että onko kaikki meidän omia ajatuksia. Että niin kun sanotaan, että meillä on se eko. Jos meillä on eko, niin ketä on se, kenellä on se eko? Onko se meitä niin kuin kaksi? Onko siinä niin kuin hyvät ajatukset, onko sitten se eko, mikä on se häiris, mikä tarkoitus on vaan häiritä ja suojeluvaisto? Että onko se niin kuin eri? Onko se niin kuin meitä? Tuleeko se ulkopuolelta vai onko se osa meitä? Vai onko meissä niin kuin monia eri juttuja? Mutta joka tapauksessa se on myös, eli meidän ajatukset on, ne on niin kuin kytköksissä siihen telepatiaan. Tämä on niin kuin sama ilmiö. Yhden kerran Alex kävi keskustelua rahasta näiden andromedalaisten kanssa. Ja sitten sopii, että okei, hän voi pitää heille sitten luennon tästä aiheesta, niin kuin maapallon rahajärjestelmästä, miten se toimii tälleen. Koska andromedalaisilla ei ole minkälaista pistetysjärjestelmää siellä. Se on niin kuin vapaa yhteiskunta, vähän niin kuin muurahaiskiekko käytännössä. Ei siellä vaihdella mitään niin kiviä siinä välissä. No, hän sitten rupesi pitää sitä luentoa ja se rupesi kestää aika kauan, niin hän piti kahden kontaktitapaamisen verran sitä luentoa heille. Ja lopuksi sitten andromedalaiset kiitti tästä luennosta ja yhdellä heistä oli iso retorinen kysymys. Miksi teidän pitää maksaa eläksenne planeetalla, jolle olette syntyneet? Miksi meidän pitää maksaa eläksemme planeetalla, johon me ollaan synnytty?
erittäin kiinnostava. Ja musiikkiaiheisiin, nimittäin andromedalaisilla on iso kirjasto eri planeettojen musiikkia. Ne tykkää meidän planeetan, niinku, ne ei tykkää niinku rockista tai tämmöisestä. Ne ei hirveästi tykkää, että siinä lauletaan. Ne tykkää enemmän niinku meidän planeetan musiikista, ne tykkää jatsista sekä klassisesta musiikista. Koska niistä kuulee paremmin ne tunteet. Ja he itse valmistaa musiikkia muun muassa planeettoja ja luontoja omista äänistä. Eli ne saattaa ottaa niinku Jupiterin sen taajuuden ja sitten ottaa vaikka maapallon taajuuden ja sekoittaa niitä keskenään ja sitten lisää vaikka linnunlaulua sinne ja tälläs näin. Mutta tämä Alex Collier on kokeillut vähän kaikenlaista, koska kontaktihenkilön elämä ei ole kuitenkaan kauhean helppoa. Aleksi on muun muassa uhkailtu niin kuin monia muita ulostulleita kontaktihenkilöitä, koska näitä asioita eriäänkin salaillaan. Hän on uhkailtu ja sitten hän on menettänyt vuosien aikana monia ystäviään. Mutta sillä ne karsituu sitten tietää, ketä sun puolella, ketä ei. Andromeda galaksi on 2,5 miljoonan valovuoden päässä, joka tarkoittaa sitä, että meidän galaksista Andromedan galaksiin kestää valolla kulkea 2,5 miljoonaa vuotta. Ja me tiedetään, että valon nopeus on nopein, mitä voi olla. Eli käytännössä meillä tässä valon nopeutta, niin kestäisi 2,5 miljoonaa valovuotta, 2,5 miljoonaa vuotta päästä Andromedalle. Mitä andromedalaiset sitten pääsee tänne ja miten ne pääsee takaisin tälleen? Ne ei käytä pitkien matkojen matkustamiseen propulsiota, eli työntövoimaa, vaan ne taittaa aikaavaruutta, eli ne tulee toisen dimension kautta, toisen ulottuvuuden kautta. Silloin ei tarvita nopeuksia, vaan sä voit niinku vain ilmestyä paikasta toiseen käytännössä. Ja kvanttifysiikka itsessään jo kertoo siitä, että voi olla toisen puolella universumi yksi atomi ja toisen puolella universumi toinen atomi. Ja jos ne on yhteydessä, niin se mitä tää toinen tekee, niin toinenkin tekee. Tai että ne välittää informaatioa niin kuin instant. Eli valonopeus ei ole se raja, vaan se, että niin kuin, ketään ei lähde niin kuin lentämään niitä nopeuksia sitten. Ja valonopeus ei ole järkevä niin kuin lentää sitä, koska sun pitäisi olla todella hyvät suojat, jos pienikin kivemurikka tekisi semmoisen atomipommiräjähdyksen, jos sen törmäisi semmoista nopeutta. Mutta ei tarvita, koska me voidaan mennä niin kuin manoreikien kautta me voidaan taittaa aikavaruutta. Tälleen. Mielenkiintoista, eikö se ollutkin? Tässä oli vähän andromedalaisista ja Alex Collierin kokemuksista heihin liittyen. Mennään seuraavaan osioon. Oliko tämä viimeinen? Mikä tämä oli? Niin, oli tässä vielä. Mennään seuraavaan osioon. Tänään vapaalento-osiossa meillä on mielenkiintoinen juttu käsittelyssä. Mennään katsoa kaksi kuuvideota, missä lentelee mielenkiintoisia objekteja. Ei mitään pitemmittä puhetta, mennään tuonne Space Force Visionin puolelle. Okei, haukotas kiinni eka UFO-videon tuolta ylhäältä, lähtee liikkumaan kohde, kuten näkyy, se on ympyröity tuohon valmiiksi. Tämä on kuvattu muistaakseni 2014 USAssa, USAssa kuvattu tai USAsta, mutta kuutahan tämä kuvaa, kuten näkyy. Lentää tuommoinen pieni objekti tuolla kuussa, tuommoinen tumma objekti. Kohta me nähdään sitten vähän tarkemmin tota. Tässä on nyt nopeutettu vielä toi 5-kertaisen nopeuksella. Tässä on nyt 5-kertainen zoomi, me nähdään toi objekti paremmin tossa. Ja tämä videon kuvaaja on tarkistanut myös noista ohjelmistoista sen eri ohjelmistojen kautta appeja tai näitä, mutta pystyy katsoa, missä satelliitit ja muut lentää, niin hän on varmistanut sen, että tohon aikaan, kun hän kuvasi tätä videota ja tuolla alueella, missä hän oli Amerikoissa ja muuta, niin ei ollut kuuta kiertäviä satelliitteja eikä maata kiertäviä satelliitteja, joka olisi tosi edes jotenkin. Toisaalta, jos olisi tonne asti jo zoomannut noin lähelle kuuta ja olisi maata kiertävä satelliitti, se näkyisi kuvassakin paljon isompana.
Mutta tämä selvästi kiertää kuuta lentävää rataa, eli siellä on jonkinlaista happeningia tuolla kuussa ja siellä on todella paljon kuvattu kaikkea. Mä nyt oon ottanut teille nämä kaksi videoa tähän. Tässä näkyy tämä yksi tosiaan. Ja tuollainen kohde siellä lentää. Mennään katsomaan seuraava video. Ja seuraava video on kuvattu vuonna 2017 ja se on kuvattu Venäjällä. Ei kun anteeksi, 2019. Tämä on kuvattu vuonna 2019 Venäjällä. Mennään katsomaan siellä. Eli hän aluksi zoomaa tuonne kuuhun. Ja siellä näkyy tommosia mustia objekteja taas. Ne ei ole mitenkään niinku normaalin muotoisia. Tai sen muotoisia, mitä meillä teknologia oli, esimerkiksi satelliitit ja muut, niin niissä itse asiassa olen nähnyt kuusta, kun on kuvattu satelliittia täällä samalla tyylillä, mutta satelliitti näyttää erilaiset, kun siinä on ne kaksi semmoista juttua, millä se sitten ottaa auringonvalosta energiaa, että se pystyy liikkumaan ja muuta. Niillä on kaksi semmoista juttua ja sitten keskellä on pienempi. Nämä on selvästi pyöreitä ja näitä on todella hirveä määrä, todella hirveä määrä. Ne menee tuonne kuun taakse selvästi, ne kiertää kuuta. Että nämä ei ole satelliitteja, satelliitit ei lentäisi tällä tavalla. Ja ne kiertää, siellä on niinku joku yksittäinen satelliitti, voidaan jo nähdä. Mutta noita on jo enemmän, mitä me ollaan lähetetty kuuhun satelliitteja. Ne lentää tuolle rykelmässä ja porukassa ja ne on pyöreitä mustia objekteja. Joten kyseessä ei voi olla meidän teknologiaa, vaan kyseessä on jotain muuta. Elikkä luultavasti tämä nyt lentää sitten, kun eri tietojen mukaan tuolla on nyt kuussa ja Marsissa on käyty jonkinlaisia sotia. Ja että kuun pimeällä puolella olisi semmoinen iso alus muun muassa. Muistaakseni andromedalaisten iso alus on siellä. Se on aina siellä pimeällä puolella. Me ei nähdä sitä kuun pimeätä puolta, koska kuu kiertää maapalloa ja samaan aikaan se kiertää itseään ympäri juuri siinä tahtia, kun se kiertää maapallo. Me ei koskaan nähdä sen pimeätä puolta. Niin siellä ilmeisesti käydään jonkinlaisia välinselvittelyjä, siellä on käyty tietojen mukaan. Niin että siellä olisi reptilian pesäkkeitä myös puhdistettu, että ne olisi paennut tuonne kuuhun ja Marsiin ja sitten siellä on niinku käyty sitä puhdistusta myös läpi. Niin tässä videolla näkyy, että siellä ainakin lentää jotain, ainakin me ollaan saatu videolle, että siellä ainakin on jotain. Että hyvin tämä sitten mätsää taas siihen tietoon, mitä on tullut muualta, että siellä on kauemmin käyty tämmöistä sotaa ja siellä on eri rotuja tai eri lajeja liikkeellä. Tässä oli nämä videot. Tämä oli nyt tämmöinen lyhyt juttu ja nyt on kaikki osat käyty läpi. Lähetys vetää viimeisiä loppujuonon aika. Okei, juu. Mä vilata. Nopeasti. Juu. Okei. Tuo avaruuskapteeni pyys näyttää nyt tämmöisen. En saa kertoa enempää kuulla. Oli sinä maan kansalainen, jos haluat osallistua näihin projekteihin, niin kertoa sinun omista kokemuksistasi. Tai sitten mahdollisesti jakaa videoita, kuvia mitä olet itse ottanut, tai ehdottaa jotain aiheita. Niin tässä alla on maan suomen kielellä tekstiä, mitä voit ymmärtää sen perusteella, että voit ottaa yhteyttä, jotta saamme tälle screenille uutta matskua, jossa sinä voit mahdollisesti myös olla mukana. No joo. Mitä sä katot? Joo, nää on Neptunus-laittomia, mut Suomessa laillisit. Joo, sokeri on. Ei muuta kuin, tänään on ollut tosi mielenkiintoinen lähetys. Seuraavassa lähetyksessä on tulossa taas uudet galaktiset mielenkiintoiset aiheet. Ja mä oon teidän juontajanne Vespa ja toivotan teille galaktista ja mukavaa loppuiltaa. Se on nyt ahoi, nihau ja hauhau. Ja tai sama telepaattisesti. Mitä uhoa? Ai, taisi olla väärä suhteen.